Mikä tää video-otsikon nimi olisi? Oikealle vasemmalle en minä tiedä. Tänään me tehdään haastevideo. Vähän erilaista kuin on aiemmat videot on ollut. Joo, eli tässä on tää Aptu ja täällä on meillä 10 eri tämmöistä haastetta. Ja sitten jos sitä vuorotella ja tehdään ne ja sitten tuo kuvaa siellä, niin tekee sitten 2 viimeistä. KPS. KPS. Mä hävisin, eli mä aloitan vissiin. Sinähän aloitat. Okei, mä aloitan. No niin, sä viet sieltä hatusta nyt lapun. Ja se on haaste. Joo. Keksi outo tanssi. Tanssissa. Eli sä vaan keksit oudon tanssi ja tanssit se. Joo. Se nimi selittää aika paljon. Ole sinä hiljaa! Tanssimasi nyt. Tämä mun oma tanssi ja äkki. Joo, nyt tää on mun vuoro. Saanko mä tehtyä tuohon haasteen mulle? Oliko se? Sä teit sen. Se oli hieno. Tää on... Laula mitä muistat. Never gonna give you up. Anonin lähti. Anonin tuli. Sä laulat tän. Meikä laulut tuokia. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna let you down. Niin, Arturai tehty tuon haasteen. Mä taas otan tän. Punneruksia pääs yksi. Tuo. Laula. Toi se sama. Se kopaus. No niin, uus. Toi on tommonen hyvä. Piirustushaaste. Oh yes. Mun aikaraja on 15 sekuntia ja sitten Arttu sanona mitä mä oon piirtää. Joo. Joo, Perttu jo tuu piirtään tuon hatun tossa. Joo, nyt on valokki päällä. Nois. Ja aika! Alga! Nyt. Joo, kuva sen piirustusta. 1 3 4 5 Lykemmäs. 6 7 8 9 10 11 12 14 15 Siinä se on! Se on täydellinen. Kattokaa nyt sitä tälleen päin. Verratkaa sitä siellä. Kattokaa tätä. Siinä on aika iso ero. Mutta aivan sama. Mä sain tehtyä tuon haasteen. Nyt mä menen istumaan. Joo, meikäläisen vuoro. Täältä haastetta. No mä en siis tiedä yhtä mitä tuolla on. Ainakaan suurimmalta osalta. Ei, lunta naamaa. Oh jee! Sitten mennään pihalle siis! Kyrskyrkää. No niin, eli se hakkee lunta, se lappaa sen naamaa ja katsotaan mitä joo, käy. Joo, täällä on kyllä. No niin, naamaan. Laama. Ai no niin, ehkä minä sisälle nyt täällä aika kyllä. Mä en saa selvitä tätä. Se on miekkä mies naamaltaan. Seuraava haasteen pari. Joo. No niin, eli sä veät nyt se haasteen. Joo, mä otan semmoinen paskun täällä. Juu. Sä et varmaan saa sillä. Tämä on kirkasta valoa. Nyt sä kun katsoit... Sä niin selvästi sekoat siellä. Katso sitä lampua. Sä näet sen. Ah, no niin, ja se kuuluu. Hän ei näe. No niin, mä painan teiltä tätä näppiä. Ja nyt odotetaan, kunnes se ei ole enää sokea. Hello guys! Joo, meikä vuoro taas. Uutta challengea sieltä. Mennään mitä. Syöntihaaste. Ei, mä oisin halunnut tänne. Alkaa nyt. 25 sekkaa siis. Joo. Nyt. 1. 2. 3. 4.
5. Kuusi. Turpa kiinni syö. 7. 8. Tuo naama jo. 9. 10. 12. Se on kauan. 12. 13. 14. Vähän vielä. 15. 16. 17. Tunge. 18. 19. 20. 21, 22, 23, 24, 25. Hän ei selvinnyt, tukehtuu siihen leipään, mutta tulee... Mä huono syömään! Se saskettiin kyllä, mutta... Nielu ei toimi. Nielu, niin sä oot on kurkussa. Joo. Tuli kiemus. Älä tuu, me pois. Mä selostan nyt tän seuraava haaste, ja sitten kaksi viimeistä, niin että joo. Joo, meikö viimeinen challenge. Älä hengitä mahdollisimman kauan. Mä kuolen äijät. Se on heippa. Joo, heippa. Noniin. Mä haluan kuvat. Noniin, eli... Okei. Okay. 25 sekuntia ilman hengitystä. Easy versio. Sä lasket. Aloitan yhteen nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Äijä melkein kuoli, sä puhuit, mutta se ei laskettu, koska sä olit muutenkin kuolemassa. Joo, älä kuole. Okei, heippa, nyt mennään syömään omena. Joo, eli nyt tää tekee kaksi viimeistä. Moi, mä oon kuvaaja. Nyt mä en osta... Meidän hyvä kuvaaja, perfect kuvaaja. Mä en oo hyvä. Tappo CS! Heitetty. Yks tappo CS! Mä tiesin, että tää tulis tää päivä. Joo. Ei, mä en oikeastaan pelannut CS, joten tää on aika kuolemaan. Joo, siis meidän kuvaaja ei oo pelannut koskaan CS, että... Mä sanoin kettu. Niin mikä oli? Se oli kettu-sana, koska se on vähän niinku... Se oli vittu! Joo, mutta nyt mennään CS:n pariin. CS:n pariin. Nyt tuli tämmönen pikkuinen paussi tässä, että... Meidän CS lakas kiinni, ei voi tehdä sitä. Niin. Mm. Joo. Sille on lähtenyt seuraava haaste. Joo, ja... se on juo vettä 5 litraa. Pränkki ei sillä ole 5 litraa, se on ehkä 1,5 litraa pakko juoda kyllä. Viidessä sekunnissa... No, eiku... mä en ole nopea juoja. Joo, no niin mennään veden juonti. Tää ensin. Joo, nyt toi pitää tehdä 15 sekunnissa toi haaste. Joo. Mä en sanonut, että 15, mutta... No, mahdollisimman nopeasti ainakin se yrittää. Niin, 15 ainakin, joo. Lähtee N, Ö, T, nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten mä päivän 9, 10. Y, to, kaato. Kooto, neeto. Viito, joo. Joo, ei pysty, mutta se, joo niin, jo pystyt. Moi. Ysiito, 20. Okei. Joo, onko juotu? Joo, 27 meni sun. 22. Joo. Eikä, että mulla vähän meni tähän. Joo, me oltiin aika nyyppiä, mutta oltiin kumminkin proita ja... Moi. Silloin asia. Tykäkää, jos tykkäsitte. Tilatkaa, jos haluatte. Ja se on... Moro! Joo, heippa! Moi.